Tampereen yliopisto lähti mukaan Reilun kaupan korkeakoulun arvonimen tavoittelemiseen, koska aloite tuli opiskelijoilta. Reilun kaupan korkeakoulun arvonimi tarkoittaa mun mielestä sitä, että meidän yliopistossa mietitään hankintojen eettisyyttä, sitä, että kuinka me voidaan edistää ihmisten hyvinvointia kehitysmaissa ja taata heille samanlaisia oikeuksia liittyen työoloihin tai oman elämään vaikuttamiseen kuin meillä täällä Suomessa jo on. Vain sen lisäksi, että se myöskin auttaa niitä yrittäjiä ja työntekijöitä, jotka tuottaa sen tuotteen tänne meille, niin sen lisäksi huomioi myös monia muita arvoja, niin kuin luontoa ja lapsityövoimaa ja kaikkea muuta tällaista, että voidaan monesta asiasta pitää samalla huolta. Meillä on Reilun kaupan tuotteita meidän ravintoloissa ja kahviloissa. Sitten meillä on yliopistotuotteet tehty Reilun kaupan puuvillasta. Sitten Reilu kauppa näkyy erilaisissa tapahtumissa. Meillä toimii Reilun kaupan kannatustyöryhmä, joka viestii reilusta kaupasta. Ja sitten yliopiston yksiköiden ja opiskelijoiden ainejärjestöjen tulee huomioida Reilun kaupan tuotteet tarjoiluissa. Tietysti opiskelijabudjetilla kun elää, niin ei ihan ainoa mahdollisuutta ostaa mitään kaikkein kalliimpia juttuja, mutta kun monet vaikka banaanit tai muut, niin ne Reilun kaupankin tuotteet on suunnilleen sama hintaisia tai ainakaan paljon kalliimpia, niin kyllä mä aina valitsen Reilun kaupan, kun on mahdollista. Ja esimerkiksi kahvissa pyrin aina ostaa Reilun kauppaa kyllä. Kaikkea ei toki saa vielä Reilun kaupan tuotteina, niin kuin tietokoneita esimerkiksi, joita kuluu valtavat määrät. Mutta meillä on paljon julkisia hankintoja, joihin me käytetään verovaroja ja niitä pitäisi käyttää vastuullisesti. Mä toivoisin, että muutkin Suomen korkeakoulut lähtisivät tavoittelemaan tätä Reilun kaupan arvonimeä. Se ei ole vaikeaa, se vaatii vähän tahtoa, mutta sen jälkeen on tosi paljon hyviä asioita, joissa voi tuoda positiivista viestiä ja luoda positiivista imagoa korkeakoululle.